Moro! Lähetäänpä kattellen miltä Euro Elite Cardsin verkkokauppa näyttää. Ja osoitehan on www.euroelite.fi. No niin, eli tässä ollaan heti etusivulla. Erittäin selkeältä näyttää. Kaikki valikot löytyy tuolta hyvin ja logot on hienosti esillä. Siinä vähän infopläjäystä. Hakukenttä löytyy. Voit hakea vaikka jollain pelaajan nimellä tai joukkueen nimellä, niin rupeaa löytymään. Ja löytyy suomeksi ja englanniksi. Mutta katsotaanpa tarkemmin. Tähän tulee ennakkotilaustuotteet. Tällä hetkellä niitä ei ole, mutta tähän kuitenkin tulee näköiselle heti ensimmäiseksi. Sitten tulee uutuudet. Ja kannattaa aina päivittäin käydä katsomassa mitä tänne tulloo. Nimittäin nämä päivittyy hyvin usein. Euroeliten Poppo tekee hyvää työtä. Tavaraa tulee vauhilla tänne sivuille. Esimerkiksi siellä selännettä heti komia nimmari näkyy olevan ja jääkiekko näyttäisi olevan uusimmat. On sillä boksiakin. Mutta tosiaan käykää usein katsomassa mitä tänne lisätään. Kannattaa. Sitten erikseen vielä boksi-uutuudet tulee tähän. Täällä on tämmönen kuin V-Friends. On megaboksia, plästeriä. Sitten on jalkapalloa, Merlinia, Argentiinaa. Sittenhän on baseballia, koripalloa, UFCtä, jääkiekkoa. Monennäköistä. Sitten alempana vielä alennetut tuotteet. Yes. Ja tosiaan tässä vähän esimerkkejä, mitä Euroelite omia tuotteita löytyy tarvikkeista. On magneettikoteilua, on kovaa muovia. Sitten löytyy palveluita. Totta kai kivijalkaliike löytyy Akaasta. Oikein kivaa myymällä olen käynyt. Suosittelen. Kannattaa käydä katsoa se myymälläkin. Korttistudio. Euroliitto tekee yhteistyötä Korttistudion kanssa. Huippusisältöä. Kannattaa käydä katsoa ja myös käy katsoa tai tilatkaa Korttistudio ja tilatkaa myös Break and Play-kanava. Sielläkin tulee hyvää sisältöä. Ehdottomasti Korttistudio ja Break and Play tilaukseen. Sitten tämmöiset perusjutut ja alempana vielä arvostelujuttuja ja vuoden 2026 menestyjä. Tää on hieno juttu. Jees. Löytyy vähän pieniä oppaita täältä. Yhteystietoja. Vähän jo Mapsista näkee missä se kivijalkamyymälä on. Voi ottaa yhteyttä. Mutta ja tämmönen tää etusivu ja siinä nopeasti katsottuna tuo verkkokauppa erittäin hyvältä näyttää. Ja täällä erikseen sitten on boksit täällä kauppakohdassa, jalkapalloa, jääkiekkoa, baseballia, muut, koripalloa, NFL, Pokemonia, Euroelite omia fanituotteita. Ja huomaatte kyllä, että laaja valikoima on. Tarvikkeet on täällä erikseen, irtokortit on täällä erikseen ja on laaja valikoima. On kyllä mahtava. Että varsin auki tuo tarvikkeet, niin nähdään vähän mitä kaikkia löytyy. Löytyy Euroelite omaa kovaa muovia, Pro-loaderia, magneettista korttikoteilua. Sitten on kansiota.
säilytyslaatikkoa, teampäkejä, standeja, Ultra Pro kovaa muovia, korttisuojaa. On monennäköistä ja on huippulaadukkaita. Itse on suosinut justi näitä tarvikkeita. Ja kannattaa suojata ne kortit kunnolla. Mutta tässä näin lyhykäisyydessä Euroelite Cardsin verkkokauppa. Ja käykää ihmeessä itekin tarkemmin tutustumassa verkkokauppaan. Ja käykää myös siellä myymälässä pyörähtää. Suosittelen. Ja täältä ehdottomasti kannattaa tilata kortit ja boksit ja tarvikkeet. On laaja valikoima ja tavaraa kyllä löytyy. Mutta kiitoksia kun katsoit videon ja palataan taas seuraavan videon parissa. Moro!